Ei saa. Ei. Että tulee ikä vastaan, tarkoitan. Ettei löydä kumppaneja ennen kuin semmoinen olisi mahdollista. Nää. Lapsi sanoi, että kaveri osaa kieliä. Tuletko mukaan? Minne olet menossa? Lapset tuo vaan sulle lisää paineita, eli ei kannata. Jacob, mitä tarkoitat paineilla? Mitä paineita ne tuo? Mitä lisäpaineita tarkoitat? Ja onhan vanhemmuus on ihan pirun kova duuni. Mä en missään, niin siis, se on kova duuni. Just juttelin mun ihanan rakkaan ystävän kanssa, joka asuu tuolla pääkaupunkiseudulla, niin miten hankalaa on, kun lapsi ei nuku, miten hankalaa on sitten, kun mä näen, mun omalla siskolla on 3 poikaa, niin se kasvatus on aika hankalaa, koska mä jotenkin aina naivina kuvittelin, kun mulla ei ole lapsia, että kun sä tarpeeksi pidät kuria ja ohjaat niitä tiettyyn suuntaan, niin saisit. Kun mä oon seurannut mun siskoa Kataloniasta alun perin, okei, Kataloniasta siis tulee Serrankin, okei, kiitos. No se, että pitää suojella niitä koko ajan, joo, kyllä, totta. Ja mä jotenkin ajattelin naivisti, että lapsesta, että sä voit tietyllä tavalla ohjata, minkälainen siitä lapsesta tulee. Kun mä huomannut mun siskon lasten kanssa, että kun niillä on niin vahvat omat persoonat, niin vahvat omat luonteet ja muuta, niin niistähän tulee sellaisia, kun ne haluaa olla. Sä voit tietysti kasvatuksella, ohjauksella, neuvonnalla ja sillä ilmapiirillä, mitä on vaikka kotona, niin sä voit ohjata vähän. Mutta at the end of the day voi olla, että he löytää vääränlaiset kaverit, eksyy vääränlaiseen porukkaan ja siitä huolimatta niistä tulee hulttioita. Kasvatus on niin jotenkin semmoinen, oh Gio, thank you. Kasvatus on niin vaikea juttu, eikä se ole koko totuus ikinä. Siis että parhaansa voi yrittää, mutta se ei ole mikään tae, että silti onnistuu. Mä laitoin nyt hei muuten nää, mutta se on semmonen struggle, minkä kanssa mä kamppailen. Se saa mut, jos mä olisin yhtään eri tuulella, se saa mut itkemään. Se on herkästi semmonen, että mua surettaa se asia. Mutta nyt mä en halua silleen liikaa ajatella sitä. American car cruising. Missä semmonen tapahtuma on? Amerikkalaiset autot on kyllä hienoja. Tämmöiset vanhat autot, tykkään niistä tosi paljon kyllä. Mutta Porvoo. No en kyllä, Porvoo on kiva paikka, mutta en ole nyt kyllä sinne tulossa. Plus jos tulee koko ajan vanha, niin miten sit enää suojelet niitä lapsia? No mä en tiedä, onko se suojelus loputtomasti sitten vanhempien kanssa tehtävä. Totta kai tietyllä tavalla